No niin, eli aloitetaan tämmöisellä perinteisellä kysymyksellä, että miten pesäpalloilijan talvikausi on sujunut? No ihan hyvin. Ihan hyvin, että terveenä pysynyt tuossa ja pikkuhiljaa rupeaa reenikin, tai roppa ottaa reeniä vastaan. Niin, ihan mukavasti on kyllä ja semmoinen nousu suhdanne on menossa siinä. Sinä viettät siellä Oulun suunnalla talvikaudet, niin onko siellä tarvinnut yksin reenailla vai onko siellä apuja löytyykö kaveripiiristä tai? No joo, että oikeastaan tuossa oman fysiikkavalmentajan kanssa nyt on tuo fysiikkapuoli reenattu syksy ja nyt voi vaihtaa se sitten, kiitos Kempeleen Kirille ja Aapoille, niin päässyt heidän mukaan sitten lajia tekemään. Ja siellä oikein hyviä reenejä nyt on ollut ainakin nyt mitä nyt on käynyt tuossa, niin sinne oikein hyvä, että pääsee nyt lajia tekemään sitten muutamaan talveen, niin oikein kyllä. Joukkue viettää nyt kolmatta yhteistä leiriä täällä Joensuussa, niin minkälainen yleisfiilis tuossa joukkueessa on tällä hetkellä? No, hyvää tietenkin kaikin puolin, vähäiset muutokset ja muuta joukkueeseen, niin on sillä lailla niin selkeä ja valmis pohoja, mistä on lähdetty nyt taas rakentamaan. Lehtimä ja Juhani tuonut sitten uusia pelillisiä ja taktisia puolia tuohon lisää, niin niitä tässä reenataan kovasti. Viikonloppuna on sitten vuoden ensimmäinen ottelu eessä Kitteen palloa vastaan tässä areenassa sunnuntaina, niin minkälaisilla aseilla joukkue lähtee tuohon ensimmäiseen matsiin? No varmaan jonkun verran ajetaan niinku uusia ja nuorempia pelaajia sisään siinä pelissä, että sitten kokemuksia heille tietenkin siitä ja aina sitä voittua lähdetään pelistä hakemaan. Ja siinä on useampi nuori kaveri, joka siinä on kovasti taas tämmöisessä pelipaikassa, niin on heille hyviä näytön paikkaa.